Mä oon nyt valvonut viikon. Tai siis no mitäs tässä on niinku 2 viikon sisään mä oon nukkunut 3 yötä. Joo. Mutta onneksi mulla on rautainen psyyke. Tää on ihan hyvä treeni itse asiassa. Välillä on kyllä tullut vähän semmosia sekavia kohtauksia, mutta suurimman osa ajasta mä oon ihan niinku kaikki ok. Tämmöstä on. Niin. Kun on koditon ja tuolla kadulla ei oo mitään päämäärää minnekään. Ei oikein mitään tekemistä. Ei oo kauheasti kavereitakaan. Mut joo. Kyllä mä aina pärjään.